Tadam! Rahapodin jakso 319. Ja nyt me otetaan vähän, haukotaan henkeä tässä Vaalipodin teeman ympäriltä, kun tämä olisi ollut tämä Sanna Marinin slotti, mutta Sanna Marinia ei nyt näin mailla halmeella. Niin. No hän vielä puuteroi nassunsa sitten, niin katsotaan nämä seuraavat jaksot, jos hän ilmestyy sieltä meikkasuonesta. Sannalle kuitenkin tiedoksi, että sä oot enemmän kuin tervetullut anytime. Että jos ymmärretään kyllä, että pääministerillä on pääministeri Marinilla nyt, jos vähän nostetaan tätä asiallisuusastetta tässä, niin on kiireitä, mutta mehän joustetaan, että olisi todella hienoa saada sut tänne. Ja tosiaan, jos se niin jossain vaiheessa vuorokautta joskus ennen vaaleja niin onnistuu, niin tervetuloa. Meinaat sä Tessin ulkopuolella, eli 8 ja 4 välillä, niin me voidaan vähän joustaa siitä. No kyllä. Tehdään ylitöitä. Me tehdään, kato, kun me ollaan kuitenkin AY-liikkeen puheenjohtajia, niin eihän meillä tällaisia työaikoja ole. Se menee ylityökorvauksilla sitten. Niin, no ehkä, mutta kuitenkin. Mutta hei, tämän päivän Big Bang. Joku on tullut kaapista ulos ja kuka se mahtaa olla? No kai sä taidat viitata minuun nytten. Vai onko joku muukin tullut kaapista ulos? Kyllä mä viittaan suhun tällä kertaa. Okei, no niin. Joo, eli tosiaan olen ehdolla eduskuntaan kokoomuksen riveistä Uudellamaalla, eli ei Helsingistä. Mutta siitäkin huolimatta, tarkoitus olisi kyllä pitää Rahapodin sisältö ihan samanlaisena kuin se on aina ollut. Ja sehän pitäisi olla ihan yksin helppoa siinä mielessä, että miksikä tästä nyt muuttuisi. Eli viikosta toiseen alitetaan rima kunnolla. Juuri näin. Mutta no. Martti, mistä tämä innostus? Me ollaan monesti täällä puhuttu asioista, jotka liippaa eduskuntaan. Nyt sä oot päättänyt mennä itse sinne paikan päälle tutkimaan, tekemään muutoksen, mylläämään sen paikan ehkä ympäri, niinkö? Totta kai, rahapodimaiseen tyyliin, niin täällä kun ollaan kasvavassa määrin turhauduttu, sitten kun Elina soitti ja kysyi, että hei, että täällä on Elina, hei, että oot sä miettinyt politiikkaa lähtöön? Mä sanoin, että joo, että no, mä oon joskus miettinyt, mutta siis mistä puolueesta sä soitat? Kuka Elina sä olet? Niin, mulla ei yhtään leikannut. Ja sitten niin, että siis täällä on Elina Valtonen, että niin, no joo. Kyllä, se joo. Joo. Ja sitten se jäi vähän niin kuin kytemään. Ja sitten niin kuin periaatteessa ehkä tämä, että auttaako se nyt täällä Rahapodissa tai Twitterissä mesoaminen yhtään mihinkään. Mä haluaisin ajatella, että kyllä se jonkun verran auttaa, mutta että sitten toisaalta niin olisi ehkä hyvä niin kuin put the money where the mouth is, niin sanotusti. Ja katsoa, että jos löytyisi 3 enempää äänestäjää, kertaa 1000, että jospa sitten pääsisi tuonne vaikuttamaan näihin asioihin. Pohjimmiltaan niin tässä on huoli on kuitenkin ihan vilpitön, että asioita pitäisi saada korjattua, niin kuin rahapodikuulijat tietää. Lupaatko, että et anna, että sulle asennetaan suukapula, kun sä astut sieltä graniittikuution sisään? Sä oot se äänekäs oma itses myös siellä ja teet sitä myyrän työtä. Juuri näin. Ei, miksi mä lähtisin miksikään muuttumaan. En mä tollaista ymmärrä. Moni saattaa muuttua. Mutta jos miettii sitä, mitä me ollaan paljon politiikkaa käsitelty Rahapodissakin, niin jossain vaiheessa oli ihan täysin käsittämätön aihe tämä ryhmäkuri ja puoluekuri. Esimerkiksi siitähän ollaan kipuiltu joitakin jaksoja, jossa jotkut meitä viisaammat on tullut sanomaan ja kertomaan, miten se menee, että jos ei ole sellaista, niin sitten se vaikuttamisen mahdollisuudet ylipäätänsä niin kuin lopahtaa. Mutta sehän on ollut mulle sellainen aivan hemmetin vaikea asia, että mun pitäisi äänestää vastoin niin kuin mun omia näkemyksiä. Mutta sitten toisaalta, kun puhuin tuolla erinäisten puolueen edustajien kanssa, mä sanoin, että voi olla sitten sellaisia asioita, joissa mä oon eri mieltä, että käykö tämä teille? Niin ne sanoin, että joo, kyllä se käy. Mutta että niin kuin, ei sitä kannata joka käänteessä olla niin kuin vastustamassa kaikkea. Niin, että sulla on Vapaudun vankilasta kortti vähän annettu, että jos se piiskuri lähestyy sua eduskunnan käytävillä, sä voit luikkia karkuun ja olla pois siitä äänestyksestä. En mä siitä tiedä, mutta sanotaan nyt näin, että niinku just joku tällainen yhteisvelka
ilman yhteistä finanssipolitiikkaa, niin se on niin kuin jonkunasteinen aika tulipunainen vaate. Et sulla on tiettyjä prinsiippejä, mitä sä et myy siellä. Kyllä. Näinhän sä sanot. Katsotaan, miten mies muuttuu tässä sitten. Ja eikö eka pitäisi myös päästä sinne? No sinne ei vaan kävellä. Se on vissiin se prosessi tässä jo, että tosiaan niin ensin pitäisi päästä sinne, että tässä on niin kuin 2 kuukauden hurlumhei ja myllerys ja sitten 2 kuukauden jälkeen palataan taas tähän normaaliin tavalliseen tekemiseen todennäköisesti. Mutta sä oot ensikertalainen, eli siis täysin vihreä. Sähän saat siis kannatusta joka puolelta. Onko se niin? Eikö ensikertalaiset sanota aina vihreäksi? En tiedä. En tiedä. Se ei ole sun slogan. Ei taida olla. Olen vihreä. Joo. Ei taida ihan olla. Mutta sen mä opin, että Helsingissä kuulemma vihreillä on niin kuin valta tuolla kaupunginhallinnossa, että ilman täällä tehdään kummallisia päätöksiä. Mutta sä oot kuitenkin ehdolla missä? Uudellamaalla tosiaan, eli en ole Helsingissä, että eikö se niin ole, että kun lähtee uusiin tekemisiin, niin pitää mennä niin kuin tallapohjassa ja Uusimaahan on maailman suurin suomalainen vaalipiiri. Maailman suurin suomalainen vaalipiiri, eli 1 miljoona äänestäjää. Noniin. Ja poika, joka ponnistaa sieltä Kirkkonummen getosta, sopii sinne kun hauki kaislikkoon. Joo, kunhan ei joudu lähtemään kuin tikka masalasta. Oho. Sä oot oppinut. Yes. Mutta hei, mennään niin eteenpäin, mutta tosiaan olen siellä ehdolla ja ei siitä sen enempää. Ja jos vähänkään tuntuu siltä, että jutut kiinnostaa, niin löytyy kotisivua ja linkkaria ja muita profiileita. Et siellä sitten se varsinainen asia. Ja jopa vaalikonetta. Niin joo. Juu. Sitä on nyt taattu eilen illalla 12 asti, että siellä voi olla ihan mielenkiintoisia vastauksia ja näkemyksiä. Mutta hei, mielenkiintoinen on tämän päivän aihekin. Yes. Me ollaan otettu tässä tämmöinen ihan jäätävä myytti, mikä me halutaan nytten purkaa atomeiksi ja tutkia oikeasti, että pitääkö tämä paikkansa, koska moni asia tässä Suomen yhteiskunnassa ja taloudessa perustuu siihen tai tähän olettamukseen. Joo. Ja nyt käydään se kimppuun. Ja kyseessä on tämmöinen 2% talouskasvu, koska on vähän niin kuin sanottu, että me otetaan nyt se 2% talouskasvu, se hoitaa nämä kaikki velkaongelmat ja yhteiskunta toimii ja alijäämät poistuu, kun tuhkana tuulee. Ja niin, että kuulemma flappitaululla lukee, että rahaa on, tulee se 2% talouskasvu, mutta jotenkin se ei vaan niin kuin tule sormiin napsauttamalla, ja se ei ole tullut viime aikoina sormiin napsauttamalla, eikä se välttämättä tule tulevaisuudessa ikinä enää sormiin napsauttamalla, niin nyt me halutaan niin kuin pureutua tähän aiheeseen todella syvällisesti. Joo, voi suorastaan kysyä, että onko se itse asiassa tullut lähtökohtaisesti isosti velkaantumalla, mutta ei mennä asioiden edelle. Joo, jos käydään vähän niin kuin tarkemmin tätä, niin mä otin Wikipediasta tämmöisen pienen määritelmä, mikä on tämmöinen talouskasvu. Se on Wikipedian mukana. Talouskasvu on talouden tuottamien tavaroiden palveluiden tuotantomäärän lisääntymistä. Sitä mitataan valtiotasolla tavallisesti reaalisen bruttokansantuotteen, tai hirveä sana, mutta eli reaalinen BKT:n määrän prosenttimuutoksella sulus volyymi-indeksi, eli se määrä kasvaa tai laskee. Reaalinen tarkoittaa todellisen tuotannon määrän kasvua, eli sitä, että hintojen nousun, eli siitä on poistettu inflaation vaikutus. BKT:lla mitataan siis tavaroiden palveluiden määrällistä kasvua kansantaloudessa. Bruttokansantuotteen kasvu osoittaa elintason paranemista asukasta kohti. Eli sitten kun saadaan joku tietty BKT aikaan, jaetaan se sillä populalla, mitä täällä on, niin sitten tiedetään, että okei, onko tämä niin kuin BKT kasvanut vai laskenut, että saadaanko me kansakuntana enemmän aikaiseksi. Juuri näin. Ja tämä on nyt se juttu, että viitataan aina, että hei, me otetaan nyt se 2% talouskasvu ja se hoitaa nämä hommat. Mutta jos me se saadaan, niin se on niin kuin hyvä juttu. Totta kai. Ja siihen pyritään. Joo. Ja se tulee erinäisistä jutuista, tekemisistä, muutoksista, populan määrästä, organisesta kasvusta ja kaikesta tämmöisestä, mutta on se aika helppo tie ulos, että sanotaan nyt näin, että kun nyt
kuitenkin näyttää siltä, että reaalitalous on pikemminkin menossa taantumaan, ellei lamaan, niin varsinkin tällaisessa ympäristössä, niin se, että ripustaa niin kuin ratkaisun suoraan talouskasvun naulakkoon, niin on se aika niin kuin jollain tavalla niin kuin itsensä huijaamista mun mielestä. No just taas tulla... Että ainakin lähtökohta pitäisi olla se, että varaudutaan tähän asiaan, joka on hyvinkin todennäköinen. Eli jonkunnäköiseen taantumaan, mahdolliseen lamaan, ja tehdään sellaisia toimenpiteitä, että jos sinne mennään, niin homma rokkaa siitä huolimatta edes jollain tasolla, eikä niin, että laitetaan vaan, että toivotaan, että talouskasvu, ai kato rahat siltikin niin kuin miinuksella, no toivotaan 10% talouskasvua, niin homma on hoidettu. Niin tämä toivotaan juttu ei tässä toimi. Just taisi tulla tieto, oliko eilen tai toissapäivänä ennakkotieto Tilastokeskukselta, eli loppuvuoden, eli marraskuu, kun näitä vuosineljänneksillä aina katsellaan, niin BKT oli pikkusen tullut alaspäin. Ja tässä on aina vähän se ongelma, että miten se BKT ilmoitetaan, koska se on niin kuin tosi tärkeä tässä BKT:ssä, että katsotaan sitä määrällistä kasvua. Jos puhutaan vaan, että BKT eli hinnat, niin sitten siinä on esimerkiksi nyt korkean inflaatioaikana hinnat mukana, eli vähän niin kuin markkinahintaan, niin se saattaa olla semmoista niin kuin näennäistä kasvua siellä, vaikka se oikeasti talous pakittaisi. Niin, siis vaikka nämä BKT on siis inflaatiosta korjattu, mutta että joo. Sitä voidaan mitata monella tavalla, mutta se on niin kuin tosi tärkeä puhua tästä reaalisesta BKT:sta. Kyllä. Ja sillä saadaan niin kuin vertailukelpoiseksi tämä, että viime vuosi, toissa vuosi, tämän vuoden kanssa, jotta voidaan niin kuin suhteuttaa, että mitä tässä oikein tapahtuu. Mennäänkö oikeaan suuntaan, väärään suuntaan. Mutta nyt esimerkiksi näyttää sitä, että ollaan pakittamassa. Ja saman aikaan, siis samassa uutisessa mainittiin myös, että työllisten määrä oli noussut, mutta työtuntien määrä oli laskenut. Että enempi tyyppejä tekee jotain, mutta vähemmän työtunteja. Mutta eikö se ollut jossain, me olin lukevinaan, että jos ihminen tekee tunnin työtä viikossa, niin se on työllistetty näissä tilastoissa? No tämä voi olla semmoista tilastokikkailua, että yritetään saada jotain mittareita paranemaan, mutta tämä on kuitenkin aika karu mittari tämä BKT, kun tämä oikeasti paljastaa sitten sen lopulta, sen alastoman totuuden siitä, että mitä täällä Suomessa tapahtuu. Ja BKT:n sinänsä niin kuin haittapuoli on se, että sehän katsoo taaksepäin. Se on hyvä mittari, koska siitä on niin kuin vaikea väitellä, että tavaraa syntyy tai ei syntynyt. Tai tavaraa ja palveluita syntyy tai sitten ei syntynyt. Että se on niin kuin mitattu ja se on tehty ja laskettu kaikkien niin kuin, sääntöjen mukaisesti tietyllä tavalla. Ja siinä se on. Tuossa on se niin kuin se vastaus, mutta sehän katsoo niinku taaksepäin. Et nyt jos katsotaan eteenpäin, niin siihen se BKT ei niinku, se näkyy sitten viiveellä. Niin, se on toiveita tai ennusteita, että kysytään paljon esimerkiksi ostopäällikköindeksejä, ne antaa jonkinnäköistä osviittaa, että mihin suuntaan nyt se pöhinä täällä taloudessa on mennessä. Siitä vedetään jotain johtopäätöksiä, että okei, ensi kvartteri, ensi vuosi, miltä mahtaa näyttää. Mutta lopulta, sitten kun nämä luvut on kasassa, Tilastokeskus on kerännyt ne, on katsottu ne tarkat luvut, tuonti-vienti, kaikki mitä täällä on niin kuin tapahtunut tämän maan sisässä, katsotaan se BKT, lasketaan se sitten, että per capita, niin sitten tulee se lopullinen tämä tilinpäätös niin sanotusti. Joo. Ja tässä niin kuin huolenaiheena siis tästä talouden tulevaisuudesta niin on lähinnä se niin kuin, kansan syvien rivien ostovoiman hupeneminen. On inflaatiota ollut ja sen vaikutushan jää päälle, ellei hinnat laske, eli mennään inflaatiosta deflaatioon, sitä ei kukaan ole tällä hetkellä povaamassa. Sitten totta kai energiahinnat on ollut korkeita, saattaa tulla taas uudestaan nousta korkeiksi, vähän riippuu, jää nähtäväksi. Ja sitten taas tämä korkotaso, joka kuitenkin todennäköisimmin jää ihan eri leveleille kuin missä se oli. Ja tässä on niinku tosiaan sellainen mielenkiintoinen juttu, mä luin jostain, että se oli hirveän hyvä huomio, että vaikka niinku inflaatio nyt sitten laskee, ja korot pysyy jossain, sanotaan nyt näin, että korot tulee johonkin 3,5% jää sinne maltillisiin korkoihin, ja inflaatio laskisi 2, niin se tarkoittaa, että talous on huomattavasti kireämpi kuin mitä se on nyt, koska reaalikorko onkin positiivinen.
Ja kun reaalikorko on positiivinen, niin se tarkoittaa, se on niin kuin kireämpää kuin kun reaalikorko on 5% negatiivinen. Ei kukaan muista enää semmoista aikaa, milloin se on viimeksi ollut näin. Ei, mutta se on niin kuin hyvä huomioida, että nykytilasta, jolloin reaalikorko, korkotaso miinus inflaatio, niin tämä luku on negatiivinen, kun siirrytään siihen, että korko miinus inflaatio on positiivinen, niin se on huomattavasti kireämpi ympäristö olla ja vaikuttaa ja tehdä bisnestä. Mutta siellä ei nyt olla vielä. Ja sanotaan tämä, jos puhutaan tästä BKTstä, nimihirviö BKT, niin käydään vähän läpi, että mistä komponenteista koostuu tämmöinen lyhyt, erittäin lyhyt makro-oppimäärä, vaikka et olisi ikinä makrotaloustiedettä lukenutkaan. Niin siellä on yksinkertainen kaava. Joku on kehittänyt se sitten, että okei, tämä on se BKT. Ja se koostuu sitten siitä, että siellä on C plus I plus G, X minus M. Joo, se on siinä. Se on niin kuin siinä. Että mitä muuta ei tarvitse tietää, kun tässä on se BKT ja nämä komponentit, tietyt kun on plussalla, niin se on hyvä juttu. Ja se, mikä oli se miinuksena, kun se on mahdollisimman pieni, niin se on kans positiivisesti. Jos ne on toiseen suuntaan, niin se ei ole hyvä juttu. Ei. Ja se, joka on miinuksella, on vienti. Ei kun siis tuonti, korjaan. Joo. Tämä oli vaan hauskutus tähän väliin. Eli lyhykäisyydessään C. Tämä on se ensimmäinen komponentti. Eli meillä on bruttokansantuote on yhtä kuin, ja nyt päästään siis C-hen. Se on yksityinen kulutus, eli mikä on se pöhinän määrä? Kuinka paljon eläkeläiset käy laittaa papiljotteja parturissa? Kuinka paljon tiettyjä palveluita käytetään? Mitä ostetaan? Kaikki tämä sellainen, että miten paljon se raha liikkuu siinä taloudessa, siis kansalaisten kesken. Että sä menet ruokakauppaan ja ostat isosäkillisen ruokaa, niin se on itse asiassa hyvä juttu BKT:lle, koska se raha lähtee siitä kiertämään. Kyllä. Tai kun ajat taksilla tai järkkäät itsellesi 20 erityisavustajaa tai jotain muuta, niin se on niin kuin hyvä juttu BKT:lle. Kyllä. No sitten on tämä seuraava komponentti on I. Se on investments. Ja tarkoittaa sitä, että tehdään isoja investointeja. Sä oot paljon puhunut siitä, että nyt sitä niin kuin Teslan akkutehdasta tonne tai junaraidetta tänne tai jotain muuta, siis ydinvoimaloita, koko rivi tonne rannikolle. Siis isoja investointeja, niitä kun tehdään, niin se kasvattaa sitä BKT:tä. Kyllä. Eli yksityinen kulutus plus yksityiset investoinnit plus G, eli julkinen kulutus ja investoinnit. Eli siis sama juttu. Tässä oli niin kuin yksityinen puoli ensiksi ja sitten on julkinen puoli lisäksi. Eli kun julkista puolen tekemistä kasvatetaan, niin se kasvattaa BKT:tä. Joo, ja sitähän tässä viime vuosina tehty isolla kädellä. Yksityinen tekeminen on ollut vähän jäissä, ja sitten on tullut sen sijaan julkinen taho, joka on tosi paljon tehnyt kaiken näköistä. Kyllä. Ja tässä nyt kuitenkin on niin kuin siis ihan hyvä huomata, että siltä osin kun julkinen puoli paisuu tavalla tai toisella, niin se on niin kuin BKT:lle hyvä asia, vaikka se ei välttämättä nyt sitten ole taloudelle hyvä asia, talouden kunnolle hyvä asia, mutta että kuitenkin näin. Julkisen talouden osuus Suomessa BKT:stä on nyt tällä hetkellä yli 55%. Eli yli puolet BKT:n tekemisestä on julkista hääräämistä. Noniin. Ja jonkun voisi olla sitä mieltä, että se on vähän liikaa. Joo. No sitten siellä on vielä 2 komponenttia. Siellä on suluissa. Se tarkoittaa sitä, että otetaan niistä netto. Kyllä. Ja siellä on vienti ja tuonti. Se tarkoittaa sitä, että vienti, se on siinä eka, se on plussana. Juu. Se on hyvä. Mitä enemmän Suomi vie ulos täältä, niin se tekee gutaa BKT:lle. Kyllä, ja vaihtotaseelle. Niin. Eli ja maksukyvylle ja meidän vaurastumiselle. Niin. Eli jos täällä on niitä metsäteollisuusfirmoja, niiden tuotteita viedään ulos. Pelejä, Supercellin pelejä ja kaikkea mahdollista palvelua ja tuotetta siinä välillä. Palvelua, mitä tahansa sitten. Tavara liikkuu, palvelut liikkuu, kaikki liikkuu täältä ulospäin ja rahaa saadaan sitten vastineeksi näistä. Joo, niin tämä on vähän vastaa siis samaa kuin itse kukin meistä käy töissä. Vienti on vähän niin kuin
Suomen valtion talouden tasolla niin kuin se sama juttu, että kun me viedään, se on sitä työtä, mitä me joka päivä tehdään iloisena ja onnellisena täällä näin, ja siitä me saadaan palkkaa, eli Suomen valtio saa, tai siis ei Suomen valtio, mutta Suomen talous saa siis tuloja siitä viennistä. Ja tämä on niin kuin tavallaan äärimmäisen tärkeä asia muistaa, että jos vienti on pienempi kuin tuonti, niin me eletään käytännössä velaksi. Eli se on sitä, että kun kuukauden loppu lähestyy niin kuin meidän omassa taloudessa, niin käydään sieltä luottokorttiluotosta siirtämässä muutama satasen pankkitilille, että pystyy sitten niin kuin elämään sen niin kuin loppuun asti, kunnes palkka tulee. Sitten siellä on tuonti. Ja suurin osahan näistä tuonnista on se, että täällä on paljon yrityksiä, jotka tarvii tiettyjä komponentteja, tiettyjä osatekijöitä siitä oman tuotokseensa. Ne pitää tuoda ulkopuolta, vaikka rakennusteollisuus tai ihan mikä vaan muu semmoinen esimerkkinä. Tai sitten esimerkiksi erittäin ymmärrettävä esimerkki, vaikka autot. Me ei tuoteta itse niitä täällä. Jos tarvitaan auto, niin se yleensä pitää... No itse asiassa me tuotetaan niitä siellä... No todella, sillä ei ole mitään merkitystä tässä niin kuin Suomen kansantalouden tasolla. No on niin, se jotain merkitystä, mutta valmet automotiivi nyt kuitenkin. Ei ole. Se on, on se hyvä, että me tehdään, mutta lähtökohtaisesti tuodaan siis erinäisiä hilavitkuttimia niin Suomeen. Eli mitä enemmän me tuodaan juttuja, se on huonoa Suomelle itse asiassa. Kyllä. Ja nyt esimerkiksi vaikka jos miettii sitä, että aikaisemmin auto maksoi 30 tonnia, semmoinen perheauto, nyt kun on tullut sähköauto, ne maksaa 60 tonnia, niin tämä on esimerkiksi tuplahuonoa Suomelle tässä BKT-näkövinkkelistä, eli entistä isompi raha sitä yhtä yksikköä kohden, koska siitä yhdestä yksiköstä ei välttämättä saa juurikaan enempää hyötyä puristettua kuin siitä vanhasta. Mutta ja se valuu ulos, eli se periaatteessa pitäisi niin kuin mieltää näin, että kaikki tekeminen oli se tuote, niin kuin joku palikka, tai kuten auto tai tehosekotin tai mikä ikinä, lenkkarit, tai palvelu, siis konsulttipalvelua, piirtämistä, mitä niin vaan, pelejä, whatnot, niin kuin rahoituspalveluita, mitä ikinä, niin talouden ytimessä ja ideassa, niin kuin logiikkahan on siinä, että kun tehdään jotain, niin ne komponentit ja asiat, joita tarvitaan siihen tekemiseen, eli kustannukset, on pienemmät kuin ne tulot, mitä siitä saa. Eli siinä niin kuin tapahtuu sellaista jalostamista niin sanotusti siinä välissä. Eli kun rakennetaan auto, tai siis esimerkiksi auto, niin kaikki komponentit, kaikki työvoima, kaikki hallien kustannukset, kaikki varastot, kaikki kustannukset sitä yhtään tuotettua autoa kohtaan pitää tietenkin olla alemmat kuin se myyntihinta. Ja siinä syntyy se erotus. Ja nyt jos me näin ollen tuodaan tällaisia autoja niin kuin Suomeen, niin se tarkoittaa, että me koko ajan maksetaan jollekin muulle tällaista profittia, siis voittoa. Eli rahaa, sellaista niin kuin jalostusastetta, jalostusarvoa. Ja jos me taas viedään asioita, niin me lähtökohtaisesti saadaan tällaista jalostusastetta, hyvää itsellemme, voittoa. Ja se niin kuin, ja sen takia niin nimenomaan tämä vienti on niin kuin sen kaiken tekemisen A ja O. Jos me vedettäisiin niin kuin liinat kiinni ja alettaisiin tuottaa kaikki asiat Suomen rajojen sisäpuolella, niin se olisi äärimmäisen tehotonta, koska me ei olla maailman parhaita kaikessa. Ja se olisi näin ollen, kun se on hirveän tehotonta, niin kaikki tuotteet ja palvelut kallistuisivat merkittävästi. Ja sen takia tässä niin kuin se koko juju tässä niin kuin maailmantaloudessa on, että ne, jotka on erikoistunut tiettyjen asioiden tekemiseen, niin ne tekee parempaa vähemmällä, ja näin ollen se hyödykkeen arvo on arvokkaampi suhteessa kustannuksiin kuin jos joku muu sen tekee. Tämä on globaali peli, ja Suomen pitää vaan niin kuin pärjätä tässä. Ja tämä on helppo. Ja tämä on just sellainen asia, mitä ei saisi koskaan unohtaa, että me ei eletä tällaisessa niin kuin eristetyssä maailmassa, vaikka me niin kuin maailman globaalissa taloudessa ollaankin saari, 1200 kilometriä pitkä saari, me ollaan osana maailman globaalia taloutta ja me kilpaillaan kaikkien maiden kanssa, Kiinasta, Yhdysvaltoihin ja Ulan Batoriin ja kaikkea sieltä väliltä.
Ja meidän pitää pärjätä tässä gameissa. Se on niin kuin se juttu, koska mitä enemmän me tehdään täällä, sitä enemmän me viedään, ja mitä enemmän me viedään, niin sitä isommat tulot meillä on. Ja mitä isommat tulot meillä on, sitä enemmän meillä on varaa pitää toisistamme huolta. Mutta tämä kaava, mitä me tässä käytiin läpi, niin eihän tämä nyt Suomen päättäjille tule yllätyksenä. Kaikki sen tietää, että näin tämä menee. Lyhykäisyydessä näin se menee. Eli yksityinen kulutus, yksityiset investoinnit, julkinen kulutus, julkiset investoinnit ja sitten nettovienti, eli viedäänkö enemmän kuin tuodaan. Niin nämä kun laittaa plussaa näiden muuttojen välille, niin saadaan BKT. Ja tämä olisi helppo juttu, jos tämä olisi, että periaatteessa vaikka velkavetoinen BKT:n paisuttaminen, niin se olisi aina hyvä juttu. Mutta tämäkin pitää saada aiheutettua tämä BKT kannattavasti. Joo, tässä niin kuin mun mielestä nyt sä nostit äärimmäisen tärkeän asian esille. BKT ei voi kasvaa ja se voi silti olla huono asia. Koska, niin se ei ollutkaan. Se ei riittänytkään, että me pelkästään tämä kaava fiksataan ja saadaan niin kuin BKT aikaiseksi. Ei, vaan se on se talouden tuottavuus. Tuottavuuden kasvu 3 kertaa 3. potenssiin. Tuottavuus. Ja varsinkin sen kasvu ja kiihtyvä kasvu. Niin se on niin kuin sen kaiken todellisen talouskasvun ydintä. Se, että jos me otetaan 10 miljardia lainaa, niin totta kai siis BKT kasvaa sen lainan edestä lähtökohtaisesti, mutta se on lainaa. Se ei ole niin kuin terveellistä BKTn kasvattamista. Eli velkaantuminen ei ole terveellistä BKTn kasvattamista. Tuottavuuden kasvattaminen on sitä. Se on periaatteessa 90-luvun lamasta asti, sanotaan niin kuin tuohon finanssikriisiin asti, me oltiin semmoisella trackillä, että me saatiin kasvatettua tätä talouskasvua. Kyllä. Ne mittarit oli ihan ok. Oli siellä jotain huonoakin vuosia välillä, Joo. mutta se yleistrendi oli hyvä. Mutta sitten se mentiin kuin seinään finanssikriisissä. Kyllä. Ja totta kai finanssikriisissä eka tulee iso kuoppa, mutta usein on siitä, että kuopasta toivutaan nopeammin ja sitten se ehkä ottaa uudestaan sen pitkän ajan trendin kiinni ja pysyy sitten sillä, mutta niin ei ole nyt tapahtunut. Ja mä muistan silloin, kun esimerkiksi Mika Maliranta oli täällä meidän sohvalla, niin ihmeteltiin tätä ja puhuttiin esimerkiksi, että meillä oli finanssikriisiin asti, meillä oli esimerkiksi tämä Nokia vetämä telekommunikaatioklusteri, mikä oli iso Suomessa, mikä toi paljon tästä pöhinästä ja BKT-kasvusta siihen mennessä, niin sitten se käytännössä näivetty ihan kokonaan ja piti uudestaan niin kuin keksiä, mitä Suomi-neito haluaa tehdä, kun kasvaa isoksi. Joo, ja tässä oikeasti voi suhteuttaa tätä asiaa, niin täytyy ymmärtää, että Nokia oli siis kuin maailman Tesla siihen aikoihin. Se oli niin kuin ihan ylivoimainen tekijä niin kuin kännyköissä. Ja se niin kuin ruletti koko maailmaa. Ja sen pörssin, niin kuin sen arvo pörssissä oli 67% muistaakseni parhaimmillaan. No se dominoista ihan täysin. 60-70% joka tapauksessa. Eli se yksi firma oli 60-70% koko Helsingin pörssin arvosta. Niin, että voisi melkein vetää yhtäläisyyden siihen, että hetken aikaa Nokia oli vähän sama kuin Suomi. Kyllä. Ja näin ollen, kun se oli noin iso, noin arvokas, niin se on myöskin selvää, että se on niinku ihan niinku BKT:nkin puitteissa ollut ihan järkäle. Ja se sitten, mitä niinku finanssikriisin jälkeen on tapahtunut, mitä näkyy niinku näissä muissa verrokkimaissa, kuten esimerkiksi Ruotsissa tai Tanskassa, niin heillä on alun perinkin ollut niin kuin, vähän tasapainoisempi se talous. Siellä ei ollut yhtä tällaista moottoria. Siellä oli Ericsson, mutta olihan niillä siihen aikaan niin kuin kaikennäköisiä muitakin firmoja, jotka oli niin kuin isoja ja merkittäviä. Ei niin, että Ericsson olisi ollut koskaan niin kuin 70% niin kuin Tukholman pörssin arvosta. Se on ollut ehkä 1/3, mutta parhaimmillaan, mutta silti siellä on ollut tasapainoisempi talous ja sitten finanssikriisin jälkeiseltä ajoilta, niin ne on pystynyt uudistumaan. Ne on varsinkin niin kuin tällä palvelualalla, niin ne on pystynyt niin kuin oikeasti rokkaamaan. Ja niiden talous on kasvanut sen finanssikriisin jäljiltä niin kuin vuosi vuodelta. Kun se taas Suomella, niin me ollaan tehty sellainen uumuotoinen reissu, missä ei olla niin kuin päästy oikein kasvusaralle vasta 14 vuoden jälkeen ollaan päästy niin kuin samaan lukemaan
kuin missä oltiin ennen finanssikriisiä. Eli meillä meni niin kuin 14 vuotta Kankkulan kaivoon, kun näillä verokemailla talous on kasvanut koko ajan. Ja yhtä lailla niin nämä on sitten myöskin sitten vähentänyt sitä velkaansa ihan niin kuin jäätävästi. Että siinä mielessä niin meillä on mennyt asiat ihan täysin päinvastaiseen suuntaan. Eli talous ei ole kasvanut 14 vuoteen ja me ollaan eletty velaksi. Me ollaan vedetty valtion budjetti alijäämäisenä niin kuin helavägen. Yksi sellainen poikkeus oli Sipilän hallitus, missä Orpo taisi olla valtiovarainministeri. Joo, niinhän se oli. Sehän kävi täälläkin. Silloin oltiin niin kuin viittavailla pääsemässä niin kuin pinnalle. Mutta sitten tuli seuraava hallitus ja siinä kävi ja me tiedetään miten siinä kävi ja nyt niin kuin velka rokkaa 10 miljardin, siis kulutusvelka rokkaa 10 miljardin tahtia vuositasolla. Mutta tässä on se ehkä se ongelma, kun tässä koko ajan on ollut tavoitteena tavoitella sitä talouskasvua ja on otettu velkaa, kun on niin kuin toivottu, että kun otetaan sitä velkaa, me saadaan pöhinää talouteen, niin siitä tulee loppupeleissä sitä pöhinää ja se tulee sitä BKT:n kasvua, mutta sitten ei ole tullut. Ei. Se on valahtanut ulos tästä just tällä sektorilla finanssikriisistä tähän päivään mennessä, niin tämä yhtälö ei ole toiminut. Ei ole, koska me ei olla tehty mitään konkreettisia toimia niin kuin talouden tuottavuuden kasvun eteen. Suurin osa niistä investoinneista, mitä me ollaan Suomeen tehty viime vuosina, on ollut kivijalkoihin. Siis täällä on rakennettu asuntoja, siis niinku uusia asuntoja ympäri ämpäri. Ja siis paha sana, mutta eihän ne tuota mitään. Nehän on siinä olemassa ja niissä on kiva asua ja siellä voi olla hyvät näkymät ja hissi vie suoraan autotalliin tai mitä ikinä, mutta siis eihän ne tuota mitään. Niin. Tämä on silleen, että tämä on hyvä esimerkki. Tämä asuntojen rakentaminen, niin tämä on vähän tämmöistä tekohengitystä. 1 vuoden tekohengitystä, että sillä saadaan sitä 1 vuoden lukuja pumpattua ylöspäin, ihmisille tekemistä, valmiiksi, that's it. Mutta sehän ei ole mitään alustataloutta. Se ei ole mitään klusteria, mikä oikeasti luo seuraavan vuoden pohjaa jollekin. Ei, eikä siinä ole mitään skaalaetuja. Että sä rakennat, sä mietit, niin kuin vedetään pienempään skaalaa. Sä menet kesämökille ja ajattelet, että hei mä ryhdyn palikkabisnekseen, niin kuin tiedätkö, lasten palikat, puupalikat. Niin sä alat tekemään sellaisia. Niin sä joudut niinku itse vääntämään sen jokaisen palikan siitä niin. Ja sitten se totta kai, että jos sä oot tosi ahkera, niin sä saat vielä niinku enemmän palikoita aikaiseksi, mutta sä et pysty 10 000 kertaistaa sitä palikoiden määrää ja sitä sun myynnin määrää. Ja nyt Suomessa me ollaan harrastettu tällaista tekemistä, eli me ollaan rakennettu isoja palikoita, taloja. Kun meidän verrokkimaat on keksinyt tällaisia juttuja kuin Spotify no nyt alkoi lyömään tyhjää, mutta siis niin kuin alustatalouden tyyppisiä juttuja, että sä synnytät niin kuin palvelun, jonka niin kuin pyörittämiseen menee niin kuin joku raha ja sitten sitä pystyy käyttämään niin kuin loputon määrä asiakkaita. Se ei ole niin kuin, sun ei tarvitse niin kuin rakentaa sitä yksittäistä palikkaa kerta toisensa jälkeen, vaan se on sellainen palvelukonsepti, jossa on alusta, jota loppupeleissä niin ne kustannukset sen pyörittämisestä ei kasva samassa tahdissa kuin tulojen määrä, vaan se on niin kuin käytännössä loputtomasti, siis yksinkertaistetaan vähän, mutta loputtomasti skaalautuva. Ja tällainen bisnes on sitä tuottavuuden kasvubisnestä ja sitä äärimmäistä vihreää talouskasvua, koska se tarkoittaa sitä, että vaikka talous kasvaa, niin mitkään haittavaikutukset ei kasva. Suomihan oli hyvin, mä yksinkertaista vähän, Suomihan oli hyvin alustataloudessa mukana aikaisemmin metsäteollisuuden kautta, että paperi kaikessa muodossa, mitä ikinä tehtiin, niin se oli vähän sitä alustataloutta. Sitä tarvittiin joka puolella, se oli tiettyyn pisteeseen asti kasvusektori ja sitten tänne vaan rakennettiin nopeampaa ja isompaa paperikonetta koko aika. Sillä saatiin hyvistä kasvua luotua. No sitten on ollut tämä konepajasektori koko aika täällä Suomessa. Kaiken näköisiä konepajoja. Konepajoja tekee erinäisiä juttuja. On niinku laivan rakentamisesta paperikoneisiin ja hisseihin ja kaikkea muuta. Mutta ne karkas globalisaation aikana vähän niin kuin ulkomaille. Ja se usein, se ei juurikaan luo tätä BKT:tä täällä. Totta kai, jos sieltä joskus rahaa tulee niistä ulkomaisista sijoituksista tänne takaisin, niin se on sitten kerrannaisvaikutusta.
Mutta isossa kaavassa niin se ei kasvattanut tätä BKT:tä. Sitten oli taas tämä Nokia-klusteri, joka ajoi täysin seinään ja katosi käytännössä. Sitten jäänyt niin kuin luu käteen. jos sitäkään. Sitten oli verkot käteen, sanotaan näin sitten. Finanssikriisin jälkeen oli vähän semmoinen niin kuin orastava hetki, peliteollisuus. Siinä oli vähän sitä alusta, Angry Birdsit ja kaikki tämmöiset Supercellit. Siinä on hetken aikaa semmoista alustatalouden pöhinää, mutta se ei kuitenkaan noussut ehkä semmoisen niin kuin klusteritasolle, että se on semmoisen pienen niisin pöhinää, mitä tehdään Suomessa varmaan enemmän kuin monessa muussa keskimäärin, mutta siitä ei riitä semmoiseksi isoksi tukijalaksi, semmoiseksi isoksi kansantalouden kokoiseksi tukijalaksi täällä Suomessa. Tämmöisiä tarvittaisiin tämmöisiä pienempiä klustereita varmasti lisää monella muulla sektorilla. Ja ei mitään siitä pois, mitä peliteollisuudessa tehdään, mutta ei se Suomen taloutta ei se pelasta vielä. Ei se pelasta sitä, mutta se on äärimmäisen tärkeä ja siis äärimmäisen hyvä esimerkki just siitä, että kun sä kerran bygaat sellaisen tosi makeen pelin kasaan, niin sitähän pystyy sitten myymään vaikka 7 miljardille ihmiselle sitä peliä ja sitten tällaista pelin sisällä olevaa kassavirtaa ja näin, eikä sen pyörittäminen maksa sen enempää, koska kerran olet sen saanut bygattua. Ja siis Suomen talouden tulevaisuuden kannalta meidän pitäisi keskittyä tosi rankasti tällaiseen tämän tyyppiseen nimenomaan alustatalousbisnekseen, jossa kun sä kerran saat sen jonkun palvelun sellaiseksi, että siitä tulee hiton suosittu, niin sitten sä pystyt myymään sitä loputtomia määriä, eikä kustannukset nouse yhtään sen seurauksesta. Tämä on se, missä me ollaan ehdottomasti heikoimmilla suhteessa meidän verrokkimaihin. Ja sitten myös ne kansantalouden panostukset. Täällä piiperretään montaa asiaa semmoisella todella pienellä volyymilla. Esimerkiksi VTT kanssa, niin se tekee monta asiaa, mutta se ei oikeastaan keskity yhtään mihinkään. Että jos nyt Jenkeissä on se Piilaakso, niin pitäisikö meillä olla Martinlaakso, paikka, mihin kasattaa sitten ulkomailta kaikki kovimmat tekijät ja Suomessa totta kai jonkun asian ympärille. Tämmöisiä keskittymiä meillä pitäisi olla paljon enemmän. Mutta Joo, ja tuohon mä haluan tarttua, sä oot ihan homman ytimessä. Siis meidän pitäisi suuremmalla porukalla miettiä, mitkä ovat nämä Suomen keihäänkärjet. Ja sitten että pitäisi lähteä siitä, että me saadaan tänne ulkomaisia suoria investointeja, siis näiden keihäänkärkien tiimoilta, siis sen tyyppistä tekemistä, siis ihan konkreettisesti rakennetaan se joku tehdas tänne tai mitä ikinä, mutta myöskin, että me satsataan siihen, että me saadaan luotua Suomeen tämän kyseisen alan tällainen osaamisen keskittymä, eli kuin hotspotti, että kaikki ne, jotka osaa pitää jonkun akun viileänä, niin kaikki ne gurut on täällä. Kaikki viileämmät jätkät on täällä. Joo. Mutta siis äärimmäinen esimerkki, mutta siis kuitenkin, että me luodaan paitsi tekemiskeskittymiä, tiettyjen alojen tekemiskeskittymiä, niin tiettyjen osaamisten osaamiskeskittymiä. Koska kun keskität osaamista, niin se osaamiskeskittymä vie sitä kyseistä alaa paljon nopeammin eteenpäin, kuin jos se osaaminen on levällään ympäri maapalloa. Niin 1+1 on enemmän kuin 2, se voi olla 2 potenssiin jotakin, silleen, se on paljon isompi luku. Juuri näin, ja koska suomalaisia on se 5,3 miljoonaa vaan, niin se on se sanomattakin selvää, että meidän pitää keskittyä, kun me mietitään sitä, että minkälaisia keskittymiä, minkä näköistä tekemistä meidän pitäisi saada tänne Suomeen, niin se perusratkaisu on se, että meidän kannattaa tehdä vain korkean jalostusasteen asioita. Se tarkoittaa sitä, että sellaisia asioita, jotka vaatii huippuosaamista, huippukouluttautumista ja missä siis kun jotain palveluita tuotetta tehdään, niin se jalostusaste tarkoittaa sitä, että ne kustannukset sen asian tekemiseksi versus se, millä sä pystyt sen myymään, niin on mahdollisimman iso. Meidän ei kannata lähteä kilpailemaan kiinalaisten kanssa lenkkareiden tekemisessä, koska niitä on 1,4 miljardia ja ne voi
tällaista lenkkarit on kuitenkin siis yllättävän käsityöintensiivistä tekemistä, niin se ei nyt välttämättä ole se meidän niin kuin ydinkorea. Mutta pakko sanoa, että tuossa esimerkiksi niin on iso haaste tuossa sun lauseessa, ja se tulee esimerkiksi metsäteollisuuden kautta. Nyt kun lyödään tätä vihreätä vaatimusta, ennallistamista, puun käyttöä, hakkuita, hiilinieluja yhteen samalla siitä, että meidän oikeasti iso sektori, joka tekee ison osan tästä BKT:stä, sen pitäisi tuottaa aina entistä enemmän, entistä tehokkaammin juttuja. Mutta sitten sille, kun lyödään periaatteessa näitä jarruja, että älkää tehkö näin, että saa niinku, näitä pitäisi niinku miettiä, okei, muutkin maat saattaa lyödä niitä samoja jarruja, mutta se, että just tätä jalostusastetta, että meillä on niinku paljon bisnestä, esimerkiksi ne paperit, ne on niinku metsäteollisuuden high-techia. Se on ihan loppuun asti jalostettu se tuote. Joku vuosikertomus, kiiltävä kuvasto tai joku muu tämmöinen. Että siihen oikeasti sitten käytetty työtä ja sitä metsästä saatavasta puusta monta kertaa sitä jalostettu ja kaikki jää Suomeen siinä vaiheessa, kun se oikeasti myydään. Joo. Ja nyt periaatteessa niin pitäisi keksiä nämä tuotevalikoimat ja ottaa nämä reunaehdot ihan täysin uusiksi, ja se voi olla, että ne ei onnistu siinä. Ei, mutta Suomi on onnistunut monessa asiassa. Yksi on esimerkiksi puukuidun niin kuin hyödyntäminen niin kuin, siihen, että korvataan niin kuin puukuidulla muovia. Ja Sulapakhan on tästä loistava esimerkki. Tämä tarkoittaa sitä, että joku on keksinyt, miten sä pystyt tuottaa puusta sellaista mömmöä, jonka sä voit periaatteessa laittaa samoihin tehtaisiin ja samoihin tuotantolaitoksiin, jotka työntää ulos muovipurkkia. Niin tämä on tällaista myöskin tietynlaista, niin kuin se ei ole alustataloutta, mutta tällaisen, niin kuin, kun sä kerran oot sen keksinyt, sä oot kerran ratkaissut tämä ongelma, niin sä pystyt monistamaan tätä niin kuin ihan loputtomasti. Tämä on niin kuin loistava esimerkki. Sitten toinen on puukuidusta tehtyä kangasta, muistaakseni, ja mitä puukuidusta tehtyä polttoainetta ja mitä ikinä. Siis tällainen tekeminen on niin kuin, siis sitä kannattavaa tekemistä, koska kun mä kerran, ja se sopii meille tietyllä tapaa, kun me ollaan tällaisia insinööriskansaa, mikä meidän pitääkin olla, niin se, että me niin kuin keksitään tällaisia uusia tapoja, kestävämpiä tapoja tehdä asioita, niin kun me kerran sen ratkaistaan, niin siitä pystyy periaatteessa takoa sitten hilloa tästä päivästä maailmalla tappiin asti. Se ainoa ongelma on se, että myöskin muualla päin maailmaa keksii näitä asioita, ja tästä juontuukin pitkä aasinsilta. Että kun puhutaan siitä, että pitäisi näitä TKI, siis tutkimusta ja tuotekehittelyä niin kuin tukea valtion tasolla, niin on huomattu, että sitä paradoksaalista kyllä, niin sitä kannattaa niin kuin rahallisesti tukea sellaisia olemassa olevia yrityksiä, isoja yrityksiä, niin että ne tekee ja harrastaa tällaista niin kuin NS-perustutkimusta ja tuotekehittelyä. Ja sitten taas pienempiä keskisuuria yrityksiä pitää niin kuin verotuin tukea. Mutta siis joka tapauksessa niin tämä on se syy, miksi tätä TKI-satsausta pitäisi pitää siellä 4%, ja varsinkin Suomessa. No ei se mikään luonnonvakio se 4%. Ei se ole mikään luonnonvakio, mutta kun kaikki muut on tehnyt tätä, niin se tarkoittaa sitä, että siellä on muualla maailmassa on suuremmassa määrin keksitty tällaisia asioita, jossa se niin kuin, jalostusaste on niin kuin ihan käytännössä loputon. Esimerkiksi nyt hiilidioksidipäästötön teräs, niin se on nyt ruotsalaisten keksimä eikä suomalaisten keksimä. Vähän niin kuin bummer. Mutta niin kuin, ja tämän takia sitä TK-satsausta siitä ei saisi niin kuin livetä. Että se niin kuin meidän pitäisi pienenä maana itse asiassa satsata siihen ihan hemmetisti. Ja sitten ottaa ne ruotsalaiset tänne niin kuin tuotteistamaan se ja mikä ikinä se tuote tai palvelu onkaan, hinkkaamaan se sellaiseksi niin kuin, käyttäjäystävälliseksi niin kuin elämykseksi. No on kyllä semmoisia hinkkaajia, että niitä kyllä mutta sitä kannattaa kunnioittaa, koska ne on niin tosi kovia myyntitykkejä kyllä. Sä sanoit muutama esimerkki, mutta Suomi on ollut aika huono näissä, että on vähän niin kuin niitä propellipäätä, on jotain keksitty, mutta sitten kun pitää siirtyä sillä massatuotantopuolelle, että oikeasti, että miten me se massa tuotetaan ja kelle me se myydään, niin se on ollut se pullonkaula usein. Tämä olisi kiva, mutta sitten se uskallus ja investoinnit ja riskinotto ja kaikki muu on niin kuin puuttunut siitä välistä. Et voi olla, että toikin jää nuo hyvät ideat vähän niin kuin piippuun, koska ne vaatis semmoista riskinottoa, mitä tämmöinen
suomalaiset firmat tai Suomi kansantaloutta ei ole tekemässä. Tässä kuitenkin tarvitaan miljardeja eikä mitään niin kuin tonnin tai muutaman miljoonan piipitystä. Sillä ei ole mitään merkitystä tähän BKT. Ei. Ja lisäksi täytyy muistaa se, että tässä, mikä firma se nyt oli, joka pohti sitä, että rakentaako se jonkun laitoksen Kotkaan tai Hollantiin, niin se päätyi sinne Hollantiin. Et siis niin kun Suomesta pitää tehdä investointien niin kun maailmanjohtajamaa, ykkösmaa. Että aina kun investoidaan, niin investoidaan Suomeen. Oli se sitten kotimaista rahaa tai ulkomaalaista rahaa. Ja mieluiten ulkomaalaista rahaa. Lyhyt kertaus. Mieluiten sitä ulkomaalaista rahaa, koska kun se ulkomaalainen raha tulee tänne, niin se alkaa heti tuottamaan. Siis tänne tulee, joku haluaa rakentaa sen akkutehtaan tonne Vaasaan, niin se on niin kuin 10 miljardia. Niin se ostetaan se tontti, rakennetaan se halli, saadaan ne luvat, YM, ja sitten sinne kun se toiminta lähtee käyntiin, niin siellä on duunareita, on sen sitten Suomesta tai maailmalta, mutta ne on siellä töissä, ne saa palkkaa, ne kuluttaa, asuu, syö, juo, ajaa autoa, kasvattaa lapsiaan, maksaa veroja, ja se business, joka sinne on alun perin investoinut, niin sekin maksaa veroja Suomeen. Tämä on niinku sellainen niinku, siis tekeminen, joka niin kuin ratkaisevassa määrin isosti vaikuttaa BKT:hen. Ja sen takia mä oon jauhanut tästä asiasta, että Suomen valtion ei pidä niin kuin itse tietenkään lähteä bisneksiin, mutta sen pitäisi ehdottomasti ottaa se lentsikka, se Challenger 605, jolla presidentti lentää pari kierrosta maapallon ympäri, kysyy kaikilta niiltä tekijöiltä, jotka ollaan todettu, että toimi niillä klustereilla, mitä me halutaan keskittää Suomeen, mitä ollaan isossa porukassa mietitty, niin käydään niin kuin kolumassa kaikki ne firmat ja tutkimuslaitokset ja kaikki muut, jotka pyörii niillä klustereilla. Sanotaan heille, että hei, että millä ehdolla te muutatte Suomeen tai teette investoinnit Suomeen. Ja sitten ne kertoo, että ne yhteydethän on ihan perseestä, että eihän sieltä pääse mihinkään. Okei, me korjataan nämä yhteydet. Riittääkö tällainen ratkaisu? No joo, mutta sitten siellä ei ole tekijöitä ja sitten te kiusatte kaikkia työperäisiä maahanmuuttajia. Sanoit, okei, me luvataan, me hoidetaan tämä niin, että teidän osoittamat tekijät, niin kun ne laittaa netissä niin kun hakemuksen vetämään, niin se on hyväksytty reaaliajassa. Käykö? Okei. No joo, ja sitten teidän byrokraatit, valtionhallinnon ja ely-keskukset ja muut, niin ne kiusaa meitä joka tapauksessa. No sanoo, että okei, teillä on free pass, rakentaa vaan ihan mitä vaan. Kunhan se ei saastuta luontoa, niin tehkää ihan mitä vaan. Sovitaanko näin? Käykö tämä? Käy. Ja sitten näin niin käydään läpi kaikki ne kohdat, jotka on niin kuin sen esteenä, että tämä ulkomaalainen taho tekee jäätävän ison investoinnin Suomeen. Ja kas kummaa, jos näitä nyt on 10 tai 50, niin siellä todennäköisesti on hyvin paljon samoja ongelmia ja samoja asioita, mitä halutaan ratkaistavaksi, eikö niin? Ja näin ollen, jos me ratkaistaan ne jutut, ja vaikka ne jopa maksaisi niin kuin 10 miljardeja, niin se tarkoittaa sitä, että jos me tehdään tällainen sopimuspohjainen juttu, että hei, että okei, että jos me sitten toisaalta täytetään tämä teidän wishlist, niin sitten sovitaanko niin, kirjoitetaanko niin kuin nimi paperi, että silloin te myöskin investoitte sen X miljardia tänne näin. Niin jos me tehdään tällä tavalla, me voidaan koota sellainen niin kuin ulkomaisten investointien ja tutkijoiden tulemisen niin kuin kokonaispaketti ja katsoa, että millä tekemisellä me maksimoidaan tämä niin kuin meidän hyöty. Ja sitten me tehdään se. Ja silloin me silloin meillä niin kuin tavallaan tulee meillä on niin näköalatonta tämä niin kuin Suomen talouden tulevaisuus. Kenelläkään ei ole mitään käsitystä, että mitä meidän pitäisi tehdä. Tämä pitää korjata. Ja näin tekemällä me päästäisiin siihen. Ja me saataisiin niin kuin oikeasti asioita muuttumaan ja isosti tapahtumaan. Ja nyt kun meillä on vielä NATOkin kohta niskassa, niin sitä poliittista riskiäkään ei enää samassa mielessä enää ole, kunhan me nyt päästään sinne NATOon, niin kuin me kuulemma päästään, kun puhut ammattilaisten kanssa. Ja tässä on niin kuin poistettu kaikki mahdolliset haitat. Et nyt tämä pitäisi vaan niin kuin piru vieköön tehdä.
No se on tekemistä vaille valmis. Suomi-neito niiaa kauniisti ja ottaa ne ulkomaiset investoinnit sinne vasta. Mutta musta tuntuu, että se visio on puuttunut ihan täysin, koska nyt me opittiin se välikertaus tähän. Eli BKT-kasvu on hyvä, mutta jos se on velkavetoinen ja tappiollinen kansantaloudelle, että vaihtotase menee kuralle ja kaikki muu. Kaikki kasvu on velasta. Kaikki kasvu on velasta, niin sitten me löydetään se siellä niin kuin kasvavina valtionvelkana korkoina, jossain vaiheessa se tulee vastaan, ja sitten se rupeaa hidastaa sitä normitekemistäkin täällä. Kyllä. Et siinäkin on tekemistä. Mutta tämä oli tämä talouskasvu. Nyt se toinen iso komponentti, mitä tänään piti puhua, oli tuottavuuden kasvu. Eli nyt tämmöinen abstrakti tuottavuuden kasvu. Tämä kuulostaa silleen, että hei, no ollaan vähän tuottavampia, saadaan sillä kautta vähän niin kuin tehoja myllystä irti. Mutta siinä on niin kuin 2 komponenttia, että joko me niin kuin lisätään tätä tuotantopanoksia, eli voidaan laittaa tähän myllyyn lisää niin kuin ihmisiä, että jos on enemmän tekijöitä, siis jostain kannattavaa tekemistä, lisäämällä niitä ihmisiä sinne sun Teslan faktoriin. Rahaa ulkomailta, koneita, eli nyt korvataan jotain vanhoja myllyjä uusilla isommilla myllyillä, jotka on tehokkaampia. Ja sitten on myös tämä niin kuin laatu, eli laatu esimerkiksi, mistä Neuvostoliitossa ei varmaan välitetty ollenkaan, että nyt kumisaapasta 100 000, niin ei siellä katsottu, että onko se niin kuin, mikä se laatu, katsottiin vaan määrää. Niin, että laadullakin on merkitystä. Saavas pari vai onko se vaan pelkää oikeata jalkaa? Niin. Ja sitten toinen on tämä niin kuin tuottavuuden lisäys, eli kun on prosessi. Sanotaan nyt, että tulee uusi kone, se on tehokkaampi kuin se vanha kone, mutta voi olla, että se uuden koneen prosessissa on niinku ongelmia, että se on aina välillä se tuotanto on seis, sitä korjataan, sitä optimoidaan ja sitä opitaan niinku siinä matkan varrella, että miten se oikeasti pitäisi tehdä, niin se tuottavuus kasvaa, kun asioita tehdään fiksummin. Tai vaikka niin kuin sotessa, nyt on mietitty uusiksi kokonaan isolla alueella, miten hommat tehdään, niin varmasti sieltä saadaan sitä niin kuin tehostamista, tuottavuutta lisää. Ja sitten tämmöinen jatkuva tehostaminen, ihan vaan sitä, että jos tiettyä asiaa tekee nyt 100 tyyppiä, jos halutaan se 2 pinnan kasvu siihen tämmöisen tuottavuuden kasvun kautta, se tarkoittaa sitä, että sen saman asian tekee ensi vuonna 98 tyyppiä. Seuraavana vuonna 96, ja sitten se rupeaa jo kiihtyä tämä komponentti siinä, että se vähennys rupeaa jossain vaiheessa olemaan 2,5-3 tyyppiä siinä kerralla, sitten 4, 5. Lopulta tietyn ajanjakson jälkeen se saman asian tekemiseen käytetään vain 1 tyyppi. Ja jossain vaiheessa tulevaisuudessa niin ehkä robotit on niin kuin jo niin fiksuja, että siinä ei tarvitse ihmistä enää ollenkaan. Ja siinä on koko tämä kaari tullut sitä tuottavuuden kasvua. Eli me saadaan tehtyä enemmän vähemmällä. Juuri näin. Ja tässä nyt on se juju sitten, että mitä me ei välttämättä olla saatu tehtyä täällä, siis isossa mittakaavassa. Meillä on niin kuin monta sektoria, mitkä on nyt ajanut niin kuin seinää, että sieltä ei ole löytynyt sitä kasvua samalla tavalla. Sitten pitäisi löytyä uusi sektori, joka ottaa sen ison vetovastuun siitä eteenpäin. Tai sitten vaikka julkinen sektori, että jos sinne vaan antaa rahaa tai tekee hoitajamitoituksen tyyppisiä juttuja, jotka on oikeasti negatiivisia ratkaisuja siihen, että tuottavuuden kasvuun, joka hidastaa tätä talouskasvua. Niin. Jos nyt aikaisemmin on ollut vaikka 6 hoitajaa 10 potilasta kohdi, ja sitten halutaan 7 hoitajaa tekemään sen saman duunin, voi olla, että siinä tulee jonkunnäköistä pientä laatusiirtymää ylöspäin, mutta se ei välttämättä korvaa sitä, että siihen käytetään lisää resursseja, ja se on jostain muualta pois. Ja plus, että se ei ole yhtään, se voi olla, että se laatu paranee, mutta se voi yhtään hyvin olla, että se laatu huononee. Niin. Miten sitä laatua edes mitataan tässä? Sä et voi mahtikäskyllä jostain keskustornista johtaa paikallista hoitamisen toimintaa. Se ei niin kuin toimi sillä tavalla. Se asia pitäisi mitata siis sillä tavalla, että niin kuin jos niin kuin yksinkertaistain, niin kuin hei, asiakaskyselyllä, niin kuin, että no miltä tuntuu, onko laatu parempi, onko vaipat vaihdettu, onko sulla hyvä olla, onko sulla niinku sellainen, onko tämä niinku parempaa vai huonompaa. Ja pitäisi koko ajan pyrkiä siihen, että asiakaskyselyllä NPS-koorella, millä ikinä. Mitataan jotenkin se. Mitataan sitä, että miltä se laatu vaikuttaa ja sitten pitäisi niinku ripustaa ne kannustimet siihen, että laatu paranee ja kustannukset vähenee. Ja jos näin ollen saadaan toteutumaan
kustannussäästöjä, niin niistä toteutuneista kustannussäästöistä maksetaan iso osa bonareina sitten näille tekijöille, jotka... Jopa julkisella puolella, joka sai tämän aikaiseksi. Ja jos siellä, siis, koska jos vedetään tämä ihan äärilaitaan. Vedetään vaan, se on ihan rahapodimaista toimintaa. Joo, no sanotaan näin, että jossain julkishallinnossa on 15 tyypin tiimi, joka voi jossain olla vähän isompikin. Niin, mutta siis kuitenkin vaan 15 tyyppiä, jotka jollain todella niin kuin fiksulla oivalluksella säästää 100 miljoonaa vuodessa tästä päivästä hamaan tulevaisuuteen. Jossain julkishallinnon tekemisessä. Laatu paranee, kustannukset tippuu 100 miljoonalla. Niin mulla on periaatteessa ihan ok, että se 100 miljoonaa, niin kun siitä maksetaan ehkä vaikka puolet bonareina näille tyypeille, koska ne säästi Suomen veronmaksajille 100 tonnia tästä päivästä hamaan tulevaisuuteen. Ja tämä nyt on ääriesimerkki, mutta se pointti on niinku se, että kannustimet pitää laittaa ihan kunnolla sinne niin, ja se on mun mielestä ihan ok. Että mitä sitten, jos joku vaurastuu sillä, että se, niinku, ja paljon sillä, että se keksi jonkun loistavan oivalluksen, joka tehosti suomalaista julkishallintoa ja vähentää verorahojen palaamista niin kuin 100 miljoonalla. Niin mitä sitten, vaikka tämä porukka sitten saa sellaiset bonarit, että ne ajelee erivärisillä Tesloilla duuniin siitä hetkestä eteenpäin niin kuin hamaan tulevaisuuteen. Et mun mielestä se on ihan ok. Ja siis sellainen näpertely, että sanotaan, että hei, että sä saat nyt tämän 10 ikävuoden toimistotuolikategorian sun itsellesi niin kuin sinne sun työpisteeseen, että tämä on sun bonari nyt sitten. Niin tämä on pelleilyä, tämä on niin kuin ihmisarvon niin kuin väheksymistä. Et pitäisi oikeasti kunnon oikeat mittarit niin kuin tauluun, missä laatu ja määrä on huomioitu, ja siihen nähden, että kun nämä laatu ja määrä paranee, tai laatu tai määrä paranee, ja kustannukset pienenee, niin sieltä toteutuneista kustannussäästöistä sen ensimmäisen vuoden osalta, niin maksetaan isot bonarit tekijöille. Niin ja ne olisi pysyviä kustannussäästöjä. Totta kai. Että tehdään fiksummin ja näin ollen, niin kun aikaisemmin on poltettu 100 miljoonaa enemmän, niin nyt poltetaan 100 miljoonaa vähemmän ja veronmaksaja säästyy. Koska tässä punchlineina on se, sori vaan, kenelläkään Suomessa missään niin kuin julkishallinnon puolella tai yksityisellä puolella tai ylipäätänsä kukaan ihminen, joka on Suomessa, joka hengittää ja on elossa, niin ei ole annettu sellaista mandaattia, että se saa tuhlata verorahoja. Sori vaan, sellaista ei ole. Sitä ei ole annettu kenellekään. Ja tässä on mun mielestä tämä iso moraalinen monttu keskeltä vasemmalla olevien puolueiden puoluepolitiikan osalta. Et tätä ei niin kuin kunnioiteta. Et ei teillä ole oikeutta kuluttaa verorahoja niin kuin tuhkana tuuleen, puhumattakaan siitä, että sillä leväperäisesti otetaan vähän lisää velkaa, että pystytään ostamaan itsellemme ääniä. Tämä on niinku siis niin, ja nyt joku kuulijoista saa nyt mielellään antaa palautetta, mutta siis mua on alkanut kasvavassa määrin mietityttää se, että miksi keskeltä vasemmalla olevat puolueet haluaisivat parantaa suomalaisten oloja. Koska jos näin kävisi, että kaikilla suomalaisilla olisi hiton hyvin, niin niiltä loppuisi äänestäjät. Onko näin? No eikö se ole näin? Korjatkaa, jos mä oon väärässä. No ihan niin kuin please, koska tämä on taas ihan niitä samoja juttuja, mitä on aina ollut niin kuin tiettyjä juttuja tällaisia, missä niin kuin mä tuskailen tämän asian, että eihän tämä voi olla näin. Mutta kuitenkin niin kuin älyllisesti päätyy tähän. Et päästäkään nyt mut niin kuin tuskasta. No, kertokaa mulle, miten tämä menee. No toivottavasti joku päästää sut tuskasta nyt laittaa sulle sitten korjauksen, jos semmoista on. Voihan olla, että toi logiikka toimii just näin. Mutta nyt jos tehdään tämmöinen, meillä on se hieno kaava. Eli nyt jos halutaan tätä talouskasvua, mikä oli tämmöinen ihan käytännössä, se on niinku osoittautunut myytiksi tässä viimeisimpänä vuosina, että oikeasti ei saada semmoista kannattavaa 2%
talouskasvua. Tuottavuuteen perustuvaa talouskasvua. Niin. Eli sinne pitää oikeasti nyt saada se, että se yksityinen kulutus, jokainen, joka nyt kuulee tämän, niin pitää lähteä nyt niin kuin, pitäisi melkein sanoa tuhlaamaan. Pistää oikeasti sitä niin kuin rahaa kiertoon. Että se on niin kuin just se niin kuin äärilaita, että jos me oikeasti sitä halutaan, niin tollahan sitä saa. Mutta millä rahalla? No pitäisi repiä sieltä niin kuin lompakon pohjalta viimeisetkin ja laittaa ne kiertoon. Siis tämä on yhteiskunnalle ja BKT:lle tämä on hyvä asia, mutta yksilötasolla tämä on katastrofi. Niin, mutta kuten sanottu sitten, siinä toinen juttu oli, että julkinen puoli voi sen kanssa tehdä, mutta julkinen puoli pystyy säätämään sitä omaa kulutustaan verotuksella. Jos ne kiristää verotusta, niin se on taas sieltä yksityisestä kulutuksesta pois, koska se on yksityisistä ihmisiltä pois. Jos ei niitä yksityisiä ihmisiä pakoteta tekemään sitten vaikka lisätunteja. Että oli puhetta siitä, että riittäisi sekin vaikka, että kaikki tekisi 2% enemmän Suomessa töitä. 2% tarkoittaa viikkotyöajassa, jos sulla on 8 tuntia päivässä, niin se oli pikkusen vajaa 10 minuuttia. Eli tänä vuonna teki sitten viikossa pikkusen yli 10 minuuttia lisää töitä, sitten taas ensi vuonna toiset 10 minuuttia. Saahan sitä silläkin aikaa. Sitten sulle kuitenkin kertyisi pikkusen enemmän rahaa, näin keskimäärin, ja se 2% talouskasvu saataisiin sillä tehty. Mutta näinhän me ei haluta tehdä, että me käytetään koko ajan enemmän ja enemmän meidän vapaa-ajasta siihen työn tekemiseen. Vapaa-ajasta tai muista resursseista. Niin, se pitää saada osittain sillä tehostamisella. Tuottavuuden kasvulla. Eli se, että sun tarvitsee laittaa vähemmän aikaa ja sä synnytät parempaa tai enempää vähemmällä. Sitten oli nämä investoinnit. Oli ne suomalaisia investointeja tai ulkomaisia investointeja, niin niitä tehdään ihan liian vähän tänne Suomeen joka tapauksessa. Se näkee kaikista luvuista. Ihan mikä se investointi tahansa nyt olisi, niin ehkä se on sillä tavalla, että Suomi on vähän, että kaikki käy, mutta kukaan ei paneudu siihen, että mitä tänne pitäisi tehdä, mikä on se visio, mitä me halutaan tänne, mitä me voidaan edistää, kun me ei voida kaikkea tehdä. Kun jostain pitäisi jopa ottaa niitä investointeja ehkä pois, että ne ei tuota tuolla, koska ei ole mitään järkeä tehdä tappiollisia investointeja. Pidemmän päälle se ei rokkaa. Ja sitten se vienti ja tuonti. Tämmöisiä kampanjoita on ollut läpi aikojen, että osta suomalaista, eli sen avainlippu ja kaikkea, että tämä tuote on 100% tehty Suomessa. Se on tosi degeneroivaa ajattelua, mutta joo. Mutta tässä on se vissi pohja siinä, että jos vaan ostetaan tuontikamaa, niin se on tässä valtiotalouden kannalta hemmetin huono. Se voi olla semmoinen pieni purske siinä, että okei. No jos tuotteet on periaatteessa samoja, niin se totta kai pitää suosia suomalaista. Mutta tuossa oli, niin kuin, mun mielestä on myöskin tärkeää todeta se, että ei valtion pidä niin kuin, lähtökohtaisesti lähteä mihinkään bisneksiin, eikä sen pidä päättää, mitä täällä Suomessa niin kuin, olisi hyvä tehdä. Siis lähtökohtaisesti näin, vaan siis markkinataloushan tämän hoitaa. Mutta jostain syystä se on niin, että ulkomaisten tekemiä suoria investointeja on haalittu niin kuin, Viroon ja Ruotsiin niin kuin, huomattavasti enemmän kuin Suomeen. Ja Suomelta puuttuu siis tällainen niin kuin kollektiivinen visio siitä, että mihin meidän pitäisi keskittyä. Me ei voida olla maailman parhaita kaikessa. Meillä pitäisi olla jonkunnäköinen ajatus siitä, että mitkä on meidän tulevaisuuden ydinosaamisalueet. Ja kouluttaa porukkaa niihin. Sitten synnyttää näihin ajateltuihin tuleviin ydinosaamisalueisiin tällaista tekemisen ja osaamisen keskittymiä, koska kun näin tehdään, niin se myöskin lähtee laukalle sen kyseisen osaamiskeskittymien osaamisen kehittyminen. Eli siis tavallaan se itse tekeminen ja keksiminen, niin senkin tuottavuus lähtee nousuun. Se on niin kuin, ja tässä niin kuin tosiaan se tuottavuus on kaiken ajan. Se tuottavuus ei ole sitä, että että jos sä teet 30 tuntia viikossa tänään, niin sitten sä teet 60 tuntia ensi viikolla, niin tuottavuus on noussut 100%. Ei, vaan se tuottavuus tarkoittaa sitä, että sä teet niin kuin saman määrän tunteja, mutta se mitä sä teet, se palvelu tai sitä tuotetta, niin sitä syntyy vastaavasti huomattavasti enemmän. Ja sen takia jotkut tällaiset sulapakin tyyppiset muovikorvikemateriaalit niin on niin loistavia, koska kun sä kerran oot löytänyt sen, keksinyt sen ratkaisun, millä sä spruittaat jotain muuta kuin muovia tuohon muovimuottiin ja se toimii, niin
kun sä kerran on ratkaissut sen, niin sä pystyt periaatteessa myymään tätä ratkaisua niin kuin tuolla pitkin maailmaa. Ja se kustannus siitä, että sä myyt sitä ratkaisua, niin se on nolla. Siis käytännössä suhteessa siihen, mitä tulossa saat. Ja tämä on tällaista, mihin meidän pitäisi keskittyä. Joo, mä löysin myös Wikipediasta tämmöisen hyvän koonnin siitä, että miten tämä tuottavuuden kehitys Suomessa kasvanut. Niin tässä on sanottu näin, että suomalaisten elintaso on 100 vuodessa kasvanut 12-kertaiseksi, kun elintason mittarina on kansantuote, eli BKT asukasta kohdin. 12-kertainen, eli aika monen kasvu 100 vuodessa. Tämä elintason kasvu on saatu aikaan tekemällä työtä, mutta itse asiassa vähemmällä työllä. Asukasta kohden tehtyjen työtuntien määrä on tänään alhaisempi kuin 100 vuotta sitten. Selitys tähän kehitykseen on se, että työn tuottavuus on kasvanut 14-kertaiseksi. Oho. Yhdellä työtunnin ansiosta saadaan siis 14 kertaa niin paljon tavaroita ja palveluita kuin 100 vuotta sitten. Ja mun mielestä tämä ehkä niinku summeraa hyvin sen. Erittäin hyvin. Ehkä uusimmat tilastot on se, että tehdään paljon enemmän porukkaan töissä ja työtunnit ja kaikki muu, mutta ne pitää saada se fokus siihen oikeaan asiaan, niihin keihäänkärkijuttuihin, mitä kannattaa tehdä. Että nyt tähän asti menty tämä velkavetoinen, epätoivoinen kasvun yritys, niin tämä täytyy nyt jollain tavalla niin kuin kirkastaa tämä visio. Kyllä. Ja keskittyy vaan niihin asioihin, mihin pitäisi keskittyä. Mikä on se Suomen seuraavan 100 vuoden loikka? Että jos me saadaan jatkettua tätä samaa juttua eteenpäin tässä, niin kyllä mä uskon, että sit Suomi pärjää. Mutta nykymentaliteetilla, että toivotaan sitä 2% kasvua, otetaan sitä varten velkaa, ei päästykään siihen 2% kasvuun. Velka tuli kuitenkin sinne ja kun oli ajateltu, että se osa siitä kasvusta vähän niin kuin syö sitä velkaa, mutta sitä tupsahtaakin entistä enemmän sitä velkaa, koska sitä ei tapahtunut niin dynaamisia vaikutuksia. Se ei tuota mitään. Niin, sitten se jää se vaan velka sinne kummittelemaan ja se on niin, loppupeleissä me tullaan seuraavina vuosina, kun korkotaso pysyy korkealla, tuntemaan persnahoissamme karvaasti se, mitä tarkoittaa se, kun ne oikeasti se velan korot pitää kuitenkin maksaa sit siitä. Ja jos nyt haluaisit, että siitä velasta pääsisi eroon, niin eka pitäisi maksaa ne korkeat korot ja sitten alkaa myös lyhentää sitä velkaa. Herra niin kuin milloin me ollaan viimeksi lyhennetty jotain velkaa. Niin kuin esimerkiksi Tanska. Ja tässä tämä niin kuin harmituksen iso määrä tulee, että me ollaan otettu velkaa, joka on palannut Kankkulan kaivoon. Se ei ole parantanut Suomen talouden tuottavuutta millään tavalla. Eli lähtökohtaisesti sitä voi verrata siihen, että maratonjuoksijaa, niin silloin ollaan vaan laitettu niin kuin 10 kilon niin kuin painovyötärön ympärille ja nyt pitäisi juosta vielä lujempaa. Ja tämä on niin kuin se niin kuin paha velka. Siis sellainen velka, joka otetaan, se palaa johonkin, eikä sen vaikutus ole millään tavalla taloudellisesti positiivinen. Se, että jos otat velkaa ja se tuottaa 10-kertaisesti, niin se on sellaista velkaa, mitä pitää ottaa. Ja tässä nyt onkin tämä niinku, 1000 taalan paikka, että miten sä nyt tällaisessa tilanteessa, kun on otettu aivan liikaa velkaa, me eletään 10 miljardia niin kuin yli varojemme joka vuosi, 10 miljardia entisen Fortumin edestä vuodessa yli varojemme, niin toi pitää jotenkin siivota veksi. Ja sitten yhtä lailla pitää olla paukkuja ja uskallusta satsata tehdä sellaisia investointeja, jotka tuottaa 10-kertaisesti. Ja tämä niinku yhtälö on niinku äärimmäisen hankala, kun niinku näyttäisi nyt siltä, että me mennään lamaan. Siis tämä on niinku ajettu niin solmuun, tämä Suomen tilanne nyt, että niinku tästä ei taho Erkkikään ottaa selvää. Niin. Mutta mitään sellaista helppoa tällaista, että tehdään näin ja sitten kaikki on valmista, niin sellaista ei ole, vaan tässä on niinku pakko sopeuttaa tekemistä. Pitää lopettaa, siis valtion tekemisiä, niin kuin leikkauslistassa todettiin. Onko tämä valtion tehtävä? Ei, leikkaa veks tai yksityistä, mutta pääse siitä eroon, eikö niin? Julkista tekemistä, kun se on kuitenkin yli puolet Suomen BKT:sta, sitä on tehostettava. Eli
määrälliset ja laadulliset mittarit, ja sitten jos saadaan kustannussäästöjä aikaiseksi, niin kannustimilla, niin kuin kunnolliset kannustimet, banarit vaan jengille, sayonara, loistava juttu, julkishallinto, tuotanto tehostuu, ja sitten on uskallettava tehdä toisessa päässä sellaisia investointeja, jotka sopimuspohjaisesti, eli se ei ole sellaista toivotaan investointia, vaan se tiedetään, että kun me tehdään tämä, niin noin tulee tänne ja tästä syntyy näin paljon euromääräistä hyvää, niin tällaisia pitäisi uskaltaa tehdä. Ja se, että mitä me valitaan, niin siinä pitäisi sitten tehdä se iso ajatuspaja siitä, että mikä on se Suomen seuraavan 100 vuoden visio, tai edes 10 vuoden, tai edes joku visio. Ja kuka sen täytäntöön panee, koska visioitahan varmaan riittää, mutta oikeasti se pitää rupea ajaa sitä visiota kovaa. Joo, mutta siis tässä niin kuin mun mielestä se ratkaisu on nimenomaan se, että valtionhan ei missään tapauksessa kannata lähteä tällaisiin hankkeisiin, vaan se fasilitoi, mahdollistaa, tekee Suomen houkuttelevaksi kaikille niille tutkijoille tai yrityksille, jotka toimivat niillä alueilla, jossa Suomi haluaa profiloitua seuraavan 100 tai 10 vuoden aikana. Niin kuin tehdään se houkuttelu, tulkaa tänne tekemään teidän loistavaa asiaa, tulkaa tänne opiskelemaan tätä loistavaa asiaa, tulkaa tänne tutkimaan näitä asioita. Rakennetaan niin kuin maailman niin kuin, jonkun tietyn tekemisen hotspot niin kuin Suomeen ja sillä mennään, koska silloin me saadaan kaikki teho irti. Eli periaatteessa niin kuin tämä startup-skene Slush, jossa on rakennettu tällainen verkosto, jossa periaatteessa niin kuin ei synny kuin hyviä ideoita, jotka lähtee niin kuin laukalle. Ja siis totta kai siis suhteellisesti 90 menee kuitenkin pieleen, koska se kuuluu niin kuin asian henkeen, mutta silti. Mutta nyt sitten niin kuin ei tällaista startup-skeneilyä, vaan puhutaan tietyn osaamisen kehittämisestä. On se sitten quantum-tietokoneita tai soluruokatuotantoa tai puukuidun hyödyntämistä tai niin kuin mitä ikinä. Mutta nyt te olette oppinut sen, että bruttokansantuote ja etenkin se reaalinen kasvu, se on sen talouskasvun ydintä. Se voidaan tapahtua joko yksityisellä kulutuksella, yksityisillä investoinneilla. Se voi tapahtua oikeasti siellä julkisella puolella kulutuksen tai investointeina. Hemmetin hyvä oli se vienti, hemmetin paha oli se tuonti. Näistä se koostuu ja on mahdollista saada sitä tehostamalla myös tehtyä, jos oikeasti tehdään enemmän vähemmällä. Mutta jos joku väittää teille, että 2% talouskasvu, se tulee tosta noin ja se ratkaisee tämän, niin älkää ostako tätä, vaan haastakaa semmoinen väite ja ottakaa selvää, mihin se hänen mielestään perustuu. Juuri näin. Kiitoksia tältä erää. Laittakaa palautetta rahapodiet.nordnet.fi ja savumerkkejä ja näitä muita. Eikö niin? Somen kautta voi tulla ja antaa palautetta. Tällainen jakso tältä erää. Ensi kerralla sitten katsotaan, mitä meillä on. Olisiko vaalipodi jakson aika? Who knows? Katsotaan. Tähän mennessä Annika Saarikko, Sari Essayah ja Petteri Orpo on lupautunut tulemaan. Edelleen kutsu on vetämässä Maria Ohisalolle, Li Anderssonille, Sanna Marinille tietenkin. Ja Jallikselle. Ja katsotaan, miten tässä käy. Toivottavasti saadaan kaikki tänne näin Rahapodin pakeille kertomaan omia näkemyksiä. Vaikka liittyen 2% talouskasvuun. Vaikka siihen. Noniin, kiitoksia ensi viikkoon. Moi moi.